On kurva raketa! Nummerokkiin lähtö. Siitä vielä vähän, niin vähän saa kaljarahaa siitä. Nyt saatana 20 pussia pulloja ja tölkköjä. Sipissä, niin pitää jollain tavalla pystyä elämään sillä metän puolella sitten ulkoa. No, huomenna sit erittäin rapeena sinne. Ja mutta huomenta päivää kaikille ihmisille täällä näin ja Miskan kanssa ollaan saatu lähtemään tälle. Sieltä Pohjois-Savon sydämestä eli Varkaudesta, ei todellakaan Kuopiosta. Auto täynnä tavaraa on vähän parempi nyt kuin viime vuonna tuossa Volvossa. Ja just ollaan päästy ehkä 15 kilometriä tuosta Varkauden puolelta lähtemään. Ja vielä olisi ihan saatanan pitkä matka eessä, mutta ensimmäisenä on tää Varkaus-Pieksämäki väli, mikä on vielä pidempi todennäköisemmin kuin tuo matka Nummeen. 40 kilometriä tästä Pieksämäeltä. Joo, siis 40 kilsaa pidempi kuin tää kokonaan 320 kilsaa. Niin. Mutta eiköhän tää tästä vielä iloksi muutu. Täällä Varkaudessa saattaa vettä se, että minkä kerkiää, niin ainakin lupaili ihan hyvää keliä tuonne Nummen puolelle vielä. Niin. Onko Miskalla vielä lisättävää tämän? No, kello on 4 nyt janolta. Joo, tästä se sitten lähtee. Vähän reilu puolivälissä matkaa ja on tämmönen taktinen kuskin vaihto. Villekin pääsee kunnon autolla ajamaan. Joo, on tää kyllä vähän erilainen kuin tuo minun punainen paholainen Toitsi. Todennäköisesti paljon vähemmän vikojakin saattaa olla. No siitä en vielä tiedä. No aika hyvin. Me oltais niinku jos Selikalla oltais lähetty, niin me oltais ehkä niinku sanoin, niin nyt missä ollaan tässä, mikä sitä oli täällä? Keuruu, niin todennäköisesti oltais vasta Jyväskylässä. Sillä on vähän hiljempaa pitää ajella siinä tähän onkkelipia siinä autossa. Tää kyllä jyrryttää kivasti tässä. Joo, tää menee helvetin tasaisesti. Just nähtiin tossa matkakumppanitkin. Ne lähti jostain natsisi vasta vyölaukkua. Ja sieltä ne tulloo kohta perässä. Palataan astialle. Sanotaan näinpä, että myö mennään käsi eeltä, niin ne tulloo jaloilla perässä. Joo, käsi pohjalla. Joo, palataan asiaan lähempänä Nummerokkia. Minä tiedän, kun rupes kolikoita jo lentelemään. Vaikka pajatso pelaamaan. Poskita keosta. Tämmönen tuli. Hyvä tuli. Tuuninkia meillä on tänään. Märkään telttaa hyvä vetää. On ihan vitun hyvä. Kyllä, ja myös täkin. Niinpä tietenkin. Sä vedät anarkisti A sinne. Aatu. Anarkisti Anselmi. Aika hyvä. Vitun hyvä. Faijan teltta. Otetaanhan jokainen vähän huikkaa tästä Nummen aloitus tälleen. Tiedätkö mikä Miska on hyvä?
juot? Erittäin hyvä. Ellei täydellä. Eli tosiaan ekan päivän aloitukset tästä. Kohtaan tuliset pallit. Tää se tuo minä tunnistan ne videoi siinä vissiin. I'm down killers, Ed Sheeran remix. Let's go. I said hold up. Pääsee paineet pihalle, ettei jää satana makkarat silmiin. That's what she said. Meillä on täällä semmonen pieni vesi-invaasio. Tässä on Miskan perse. Mutta mulla on kyllä systeemit kädessäni. Tuohon laitetaan tuo. Siellä on nimittäin perällä semmonen lammikko, että ei vittu. Sillä saattaa olla, että autossa yövytään seuraavat. Yötetty makkarapallaa kättä. Tulee peukku. Tulee selvä. Ja sit taas niinku ei vittu minkäännäköistä yhteyttä pitkään aikaa. Mulla on taas mun oma äiti ja semmonen niinku mun faija. Mulla on taas mun oma äiti ja sieltä pommittaa meistä. Tukäämä. Täällä saa tulla käymään moralisoa oikeesti. Täällä saa tulla katsomaan vanhaa äitiä. Tosiaan ensimmäinen ilta, loppu. Ja juostiin kyllä itsemme ihan paskaksi telepattiasuissa. Tuolla joo, siis Assemble de Chariotsin keikalla. Ja oi vittu, mulla on reidet aivan paskana. Mä en tiedä miten mä selviän vielä. Ei tässä kuin 4 päivää. Niin. Mä en tiedä miten mä selviän. Joo. Mutta lähtekää apua! soitetaan sulle lanssi sitten. Ajetaan lanssilla pitis. Niin, ajetaan lanssilla pitis ja sitten meillä on täällä kuheruskuukausi menossa. Rakastavaiset. Mun pitää ite mennä toiseen telttaan nukkumaan. Rakastavaiset. Ja mun pitää jättää noin omaan telttaan. Kyllä. Ja, siis niinku... ja minäkään en edes nuku tuossa meidän teltassa, koska se minun Mamma mia! Se minun Mamma mia vitun paska on niin vitun märkä. Niin mä menen tohon. Ota ihmiset on. Mä menen tänne kauniiseen maisemaan. Siellä on lemmenpesä. Kyllä. Mä runkkaan yksi siellä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mä panen jokkeen perseeseen. Näihin kuviin. No niin, se olisi torstai aamu, 3. päivä. Täällä on ihmiset kokkailemassa ja... Vittu, mulla loppui se puhelin kädessä ees enää. Mä oon aivan paskana viime yön jälkeen. Lonkat hölskyy, polvet hölskyy. Saatana. Ville on jossain häveyksissä. Se on ehkä tällä leirinä alueella. Naapuritelta on mennä itekin nukkumaan. Mitäs Jokke? En tiedä, vissi oli vähän viimeinen psykoosit ollut päällä. Mä oon täällä vissiin huutanut tapaa itteni tälle. Ja mitään
muistikuvaa tästä, että tää voi olla ihan puhasta valehteluakin, että sitä ei kukaan tiedä mutta kuin Valtteri itse. Niin. Eilen oli ihan kivaa, mutta vissiin oltiin vähän ämpäröissäkin, että katsotaan miten tänään menee. Tänään menee kahta kovemmin. Kunhan löytyy Ville. Täällä on vissiin vejetty niinku ihan rankanpuolisesti. Tuolla on toiset jalat. Vittu ja vittu. Huikka, kun se on video. Vittu sulla tärisee kädet. Anna mennä! Ei mulle maistu. Kyllä maistuu. Ei sun tarvi koko pulloa juua. Ota vaan huikka. Ihan huikka vaan. Kyllä se vaan kaiken joi. Ei jäänyt mitään. Minäkin se on tuolla Etelävaltion kannattaja, niin kyllä. Mä voin mostata vielä. Se sopii. Laitetaan ne tuohon. Stay
Mikäs törpää, alainen Pekkanen. Sä annoit sen, minkä sulla Ja naimisiin! Äiti! Kone! Voi helvetti! Perkelettä! Voi helvetti! Saatana! Onko sulla video päällä? Ei, mutta tää voi mennä liveksi. Vedä käteen! Mä painun ei vaikka. Joo, mä painun pittaan, mä ottaa muunlaat sorkeri kohta ja meidän bändi lähtee katsomaan ohjeista. Joo, nähdään siellä ehkä. En tiedä, mutta kyrvän syyllä oot. Sen keikan jälkeen saat samut ihan varmaan. Ei tää paha, ei tää paha. Meno vitun bueno. Vettä sataa, Jokke nukkuu, Miska nukkuu, Auto nukkuu, Juniori nukkuu, minä en nuku.
Ja tulta aikaa ei oo. Ihan vitun kylmä. Mutta ei maha minkään perkele. Onko se siinä? Omelta ruutuna. Leuka eteen, kieli ulos. Hei! Sotse, satse, satsaa, sotse, satsaa, sotse, satse, satsaa, sotse, satsaa, sotse, satse, satsaa, sotse, satsaa, sotse, satse, satsaa, sotse, satsaa. Stop drinking beer to fall asleep, taking coffee pills to wake up. I gotta stop
me puhuttiin paskasta. Vittu, että on kylmää! Joo, just tota lähtöä tekemässä. Olo on ihan hyvä ja vointi on ihan hyvä tossa. Miska vielä vähän vettä pulloihin, niin päästään tuohon Varkauden pitkälle kotimatkalle. Jokke ja Valtu lähti jo aiemmin, niin näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos Nummirock, oli ihan saatanan hauskaa tänä vuonna. Et toivotaan, että ensi vuonna olisi yhtä hauskaa, ellei hauskempaakin. Oota kotona perkele! Kyllä tuntuu, että olisi Kiinasta asti ajettu ja saatana. Vastaan me ollaan menossa tuohon Muoliman pisimmälle tielle, eli Pieksämäki Varkaus. Ei vittu lopu muuten ikinä. Miska on samaa mieltä. Se olisi Varkaus taas kerran tässä näin. Miskakin on vielä hengissä. On, mutta vähän parempi olo oli tänään kyllä ajella kuin vuosi sitten tänään. Se on sitten ensi vuonna uusiksi. Teletapit kiittää. Pikkasen on mustelmaa tuolla. Vähän erilainen hitmiksi meillä. Atana! Tuskan jälkipoltot, ei kun vittu nummen saatana, kun tuskalla menossa perkele. No vittu. Terve! Miskalla on kivaa täällä meillä Helsingissä. Piti etsiä näspa... Ei vittu. Miten korkeeta sun auto on? Ei tää nyt vittu 3 metriä. No ei, mutta tuo on 2,8. Tää on 2 metriä. No niin. Muut kaupunkilaiset seurasivat nopeasti Jännää. trendin perässä. Ride, take a ride on the techno train ride. Now take your seat, open mouth and pounding bass deep inside, yeah. Shake it, sweaty, sweaty. You make my spaghetti ready. Heat up the sauce, it's a beautiful world. You better learn, you should go to your gun. Vissiin jo. Se on siinä HIV näkyy. Ei se silleen niinku mikään paha on, mutta vittu tää on muuten kiinni tässä. Porkkele! On siinä kyllä ihan vituusti saatana kaikki. Ihmettäisikö siinä koskaan?